Paula. Terve. Me huolehditaan tästä aktiviteettiosuudesta. Sitten tuolta keittiöstä löytyy vielä keittiöhenkilökuntaa polttivista evästyksestä sitten tässä päivän mittaan. Lähdetään lumikenkäilemään tuonne Rinteeseen metsään. En ole ikinä kokeillut lumikenkäilyä. Ihan mielenkiintoinen tuttavuus. Saa nähdä. Nämä on siis ensinnäkin identtiset nämä parit, ei ole väliä, että kumpi tulee kumpaakin jalkaan. Sitten takana on tämmönen pötikkä, mikä teidän pitää vapauttaa, sitten että tää kanta liikkuu. Varpaat tulee tonne aivan kärkeen. Sitten sen jälkeen tässä, näettekö, tää kanta työnnetään tänne kiinni kenkään ja tää painetaan toi muovi alas. Sitten sen jälkeen kiristätte tästä, se on hyvä mitä napakampi se on, niin sen parempi. Kiristätte tätä tarranauhan ja sitten tästä vedätte iteenpäin nää lenksut. Ja sitten on napakasti siinä jalassa. Mahtavaa! Tää on sikahauskaa. Sehän oli ihan siis huippuhauskaa. Varsinkin se potkukelkka tuolla metikössä. Sitten sen jälkeen päästiin pelaamaan alppikurlinkia ja pulahtaa Metsälampeen pelastuspuvuissa avantoon, mikä oli tosi mielenkiintoista. Ja sitten päivän päätteeksi vielä yrttikylpyihin, ihaniin paljuihin. Meillä on ollut ihan huippuviikonloppu, siis paras viikonloppu kaikista näistä lajin viikonloppuista. Mielettömän mahtava ja ihana ja